Teräksen lujaa osaamista. Kronimo. Islantiin ja Pohjois-Amerikkaan. Mukavasti ja nopeasti. Iceland Air. Katsotaan, mihin konetta nyt pallon asettaa. No jälleen sinne pinnan suuntaan ja tällä kertaa Tommi Pinta sen sitten tekee, eli tarpeeksi kauan sitä kokeiltiin ja näin ollen lopulta Tommi Pinta touchdownin teossa onnistuu. Roostersin johtolukemat kasvavat lukemiin 36-14 ja Tommi Pinta on siis yksi näistä Roosters-pelaajista, jota vaahteramallia on kyllä, se on kiertänyt Pintaa useammankin kerran. Kyllä. On ollut häviämässä tälläkin stadionilla niin Seinäjoki Crocodilesin paidassa, kuten myöskin Helsinki Wolverinesin paidassa vaahteramaljaa. Katsotaan, uskalletaanko vielä lisäpiste pelata pinnalle. Niin, mennäänkö jälleen samaan suuntaan? Ei, aputuomarilta lentää keltainen liina, joten olisiko siellä sitten jälleen väärä aloitus kyseessä. Autolla on ollut kyllä tarkkana näissä tänään. Linja on ollut tiukka. En kuullut ihan täysin, osannut tuosta huulilta lukea, että oliko 53 maailmassa. Kyllä väittäisin näin, että Vehkomäelle meni tämäkin. Hyvin miimisiä liikkeitä siinä oli, mutta kyllä, kuten sanottu, niin Haukan katse Hautala sieltä poimi tuonkin. Joten 8 jaardia matkaa tästä kohdasta nyt maalialueelle. Mikäli Roosters siinä onnistuu, ero kasvaa 24 pisteeseen ja maalialueen kulmaan mennään Vasilevin suuntaan. Vasilev ottaa pallon kiinni ja 2 pistettä lisää Helsinki Roostersille, lukemat nyt 38-14. Vaikea kuvio heittää, vaikea kuvio kiinni ottaa, kun se tulee tuolta olan ylitse, mutta tässä kohtaa onnistuttiin aivan loistavasti ja puolustaja ei ole missään vaiheessa mahdollinen kiinniottaja, jos heitto on oikein mittainen. Eli kyllä täydellinen onnistuminen tuossa lisäpisteessä. Tässä vielä pinnalle uudelleen näytetty tuo hänen touchdown-pelinsä ja kyllähän sitä pitkään sitä pohjustettiin ja niin sanotusti annettiin taikinan kohota pitkän kyllä aikaa ja lopulta se oli valmis paistettavaksi. Sitten mennään tuonne kulmaan ne Vasilevilta. Hieno kuvio, hieno kiinni. Oikeastaan vähän Vasilev, jota itse ainakin pidin sellaisena potentiaalisena todellisella yllättäjänä tässä hyökkäyksessä nyt.